Today I'm going to be watching more Finnish comedy, and this is from a show I've not seen anything from before, but somebody recommended it. It's called Ihmisten Puoli. It's called, I guess that translates to People's Party, and this is about Finnish modesty. So that should be an interesting topic to see comedy explore. Maybe the Finnish personality, something I've got a great interest in. And yeah, tell me if you've seen this show before, recommend more from it, tell me what you think about it. Let's watch. Ja tervetuloa Ihmisten puolueen kokoukseen. Viikolla liikkui huhuja siitä, että Paavo Lipposta olisi kysytty EU-presidentiksi. Olisihan se hieno homma. Ootos ykkönen. Mitäs Lipponen sanoi? No hän ei vahvistanut mitään ja painotti, että ei ole mitenkään erityisesti ehdolla, mutta... Aivan, voi että tätä suomalaista oikeasti kainostelua ja kursailua, kun ei isot miehet kehtaa olla edes ehdolla. Lipponen ei ole ehdolla, Niinistö ei juurikaan halua olla ehdolla presidentiksi, Stubbiakaan ei jotenkin kiinnosta, hän vaan niitä hampaita pesi. Miten nämä on ikinä päässyt sänkyä sanon naisille? Kysy vaan. Kyllä. Mikä meissä suomalaisissa on vikana, kun ei uskalleta sanoa, että hei, mä olen paras ehdokas. Aivan. Ja tässä mä olen, ottakee. Ei ole nössöitä tämä. No onhan se nyt nössöitä. Mistä sitä itse toisaalta sanomaan, että onko paras ehdokas? Eihän tiettyä objektiivisuutta täytyy olla läsnä tällaisessa. Ei minustakaan suomalaiset ole sen nössömpiä. No onhan ne oikeasti. Sallikaa, että demonstroin. Tapsa, aiotko olla ensi vuonnakin tämän puolueen puheenjohtajana? Mitä? Siis olenhan minä perustanut tämän. Niin, mutta jos ensi vuonna pidetään puheenjohtajavaalit, niin oletko ehdolla? Joo, olen, tietysti olen. Totta niin, kai. Eli haluat olla tämän puolueen puheenjohtaja? Kyllä. Ei ole myös. Siis tietysti, jos kentältä löytyy kannatusta. Mutta nyt lähtee, nyt se alkaa. Kyllä. Mutta jännä katsoa, mihin päätin. Toisaalta tietysti en minä halua tässä millään tavalla lähteä kieltämään ketään muuta asettumasta. Niin, minä pidän mitenkään itseäni korvaamattomana, ei sitä ei tarkoita. Ja toisaalta onhan tässä toki aikaakin vielä, että tässä voi kaikenlaista tapahtua ennen sitä, että mistä sitä tietää kukaan meistä huomista. Mutta kyllä minä voin aika... jämäkästi tässä todeta, että kyllä, mitä todennäköisimmin minä tulen harkitsemaan vakavahkosti asettumista ehdolle johtoon tähän puolueeseen, jota siis nyt johdan. Tai no, ehkä minä vielä tovin panttaan tätä päätöstä, koska on varmasti järkevää peilailla, että toisaalta ketä muita lähtee. Jos sanoisi vaan ihan yksinkertaisesti. No sitä ei voi sanoa, koska on tässä toisaalta aika monen vastuu. Ei auttakaa nyt joku tapaa. Sano nyt saatana kyllä tai ei. No en minä. Kyllä toi kyllä. No niin, hei. Kyllä vai ei? Herra mun perennetä. No pystyyhän tohon nyt vastaamaan. Ihan yksinkertaisesti. Sano nyt. Kyllä vai ei? Rinnat. Mitäs? Sano rinnat. En sanonut. Se oli paniikkireaktio. A panic reaction. Häiriö. Very good. Yeah, this is what I like. I like to see comedy about the stereotypes of countries. Obviously, from what I've learned about Finland and the Finnish personality, there's... and maybe not just Finland, but in Northern Europe, other countries like Sweden, Norway... people in these countries, from what I've learned, have similar personalities. We're a bit more reserved in general, I guess not everybody, but a bit more reserved, shy, they said there. So it's interesting to see them actually use that to make comedy. I really like that. And this was a good one. Like, he was so confident at first, he wants to be re-elected, and then his Finnish mentality kicked in. He's like reconsidering, want to go back on his word. So a really cool setup, and I like this. So I guess People's Party is maybe some sort of political satire show. Looks like we've got something similar in the UK, maybe The Thick of It is called. So I like that type of show. So this is kind of what I would enjoy. So recommend more from this. Tell me if you've seen it before, and just tell me more about the show in general. Thanks.